Oppitunti 1. Juhli ponnisteluja. Meidän tulee keskittyä tunnustamaan ponnistelumme ja antamaan itsellemme tunnustusta edistyksestämme. Ei voinut olla enempää samaa mieltä. Meidän pitäisi juhlia pieniäkin voittoja matkan varrella. Täsmälleen. On helppo unohtaa, kuinka pitkälle olemme tulleet, kun tavoittelemme aina seuraavaa tavoitetta. Totta. Juhliminen pitää meidät motivoituneena ja muistuttaa saavutuksistamme. Mistä viimeaikaisesta voitosta olet ylpeä? Sain vihdoin valmiiksi projektin, jonka parissa olen työstänyt kuukausia. Tuntuu mahtavalta nähdä se valmistuneena. Se on hämmästyttävää. Sinun pitäisi hemmotella itseäsi jollakin erityisellä. Luulen, että teen. Entä sinä? Onko voittoja juhlittavaksi? Olen ollut johdonmukainen harjoitusteni kanssa nyt kuukauden. Se on pieni askel, mutta se tuntuu hyvältä. Oppitunti 2. Maatilakilpailut. Tuon vuoden parhaista maataloustuotteista käydään aina kilpailua. Se on totta. Voittajat voivat vaihdella maan osien mukaan. Luuletko, että nämä kilpailut auttavat maanviljelijöitä parantamaan käytäntöjään? Täysin. Se edistää innovointia ja laatua maataloudessa. Mikä on suosikkisi näistä tapahtumista? Rakastan nähdä jokaisen tuotteen luovuuden ja omistautumisen. Se on inspiroivaa, kuinka paljon vaivaa menee johonkin, jota pidämme usein itsestäänselvyytenä. Täsmälleen. Se on muistutus arvostaa kovaa työtä ruuan takana. Tuetaan paikallisia maanviljelijöitä ja juhlitaan myös heidän saavutuksiaan. Oppitunti 3. Sekalaiset arvostelut. Luin sekoituksen positiivisia ja negatiivisia arvosteluja uudesta ravintolasta. Se on yleistä. Ihmisillä on erilaisia makuja ja odotuksia. Pidän tämän kaiken mielessäni, kun päätän kokeilla sitä. Mikä jäi sinusta mieleen arvosteluissa? Jotkut kehuivat ilmapiiriä, kun taas toiset mainitsivat hitaan palvelun. Se on aina tasapaino. Ehkä kokeile ja muodosta oma mielipiteesi. Hyvä idea. Menen avoimin mielin ja katson kuinka käy. Kerro mielipiteesi. Olen utelias kuulemaan kokemuksistasi. Tekee kyllä. On aina hauskaa tutustua uusiin paikkoihin. Oppitunti 4. Scenic Drive. Green Hills on kaunis kohde. Sieltä se on 4 tunnin ajomatkan päässä, mutta luonnonkauniit näkymät tekevät sen vaivan arvoista. Se kuulostaa hämmästyttävältä. Mikä on ajon paras osa? Vuoristosolat ja rehevät laaksot ovat henkeä salpaavia. Pysähdytkö missään matkan varrella? Puolivälissä on pieni kaupunki, jossa on upea kahvila. Se on täydellinen tauolle. Haluaisin tehdä sen matkan jonain päivänä. Milloin on paras aika mennä? Kevät tai alkukesä, jolloin kaikki on vihreää ja kukkii. Suunnitellaan yhdessä reissu. Siitä tulee seikkailu. Olen mukana. Teemme unohtumattomia muistoja. Oppitunti 5. Suussa sulavat leivonnaiset. Leipomon leivonnaiset olivat suussa sulavia. Voin silti maistaa niitä. Voin kuvitella. Onko jotain, mitä toivoisit heillä enemmän? Ehkä laajempi valikoima gluteenittomia vaihtoehtoja, mutta kaiken kaikkiaan se oli täydellinen.
Se on hyvä kuulla. Mikä oli suosikkituotteesi? Mantelikroisant oli jumalallinen. Menisin takaisin vain sen takia. Täytyy kokeilla ensi kerralla. Onko heillä istumapaikkoja vai onko se vain nouto? Heillä on viihtyisä nurkka, jossa on muutama pöytä. Se on mukava paikka rentoutua. Kuulostaa ihanalta. Käydään pian yhdessä. Täysin. Odotan sitä jo innolla. Oppitunti 6. Keskiyön tähdet. Kerran olin ulkona keskiyöllä, ja tähdet näyttivät kimaltelevan ja tanssivan. Se kuulostaa maagiselta. Ne todella näyttivät timanteista, eikö niin? Kyllä, se oli kuin taivas olisi järjestänyt esityksen vain minulle. Katsotko usein tähtiä? Ei niin paljon kuin haluaisin, mutta se on jotain, jota haluan tehdä useammin. Sinun pitäisi. Se on loistava tapa rentoutua ja tuntea olevansa yhteydessä universumiin. Onko sinulla suosikkipaikka tähtien katseluun? Kaupungin ulkopuolella on kukkula, jonka valosaaste on minimaalinen. Se on täydellinen. Suunnitellaan yhdessä vietettävä ilta. Siitä tulee unohtumaton. Oppitunti 7. Erinomainen palvelu. Kiitos vielä kerran avustasi. Meillä on ilo auttaa sinua. Jos tarvitset jotain muuta, kerro minulle. Arvostan sitä. Ryhmäsi on ollut uskomattoman tukena. Olemme täällä varmistaaksemme, että saat parhaan mahdollisen kokemuksen. Se näyttää. Suosittelen ehdottomasti palveluitasi muille. Se merkitsee meille paljon. Älä epäröi ottaa yhteyttä milloin tahansa. Kiitos vielä kerran. Olet tehnyt tästä prosessista niin paljon helpompaa. Sitä varten olemme täällä. Pidä huolta ja hyvää päivää. Sinä myös. Jatka ihmeellistä työtä. Oppitunti 8. Iltasuunnitelmat. Hän tulee hakemaan minut kello 17:30 illalla. Hänellä on kaunis punainen auto. Se kuulostaa jännittävältä. Minne te kaksi olette menossa? Menemme uuteen ravintolaan keskustaan. Olen kuullut siitä hienoja asioita. Se on täydellinen. Tiedätkö, mitä ruokalistalla on? He ovat erikoistuneet fuusiokeittiöön, joten olen utelias kokeilemaan sitä. Kuulostaa hauskalta illalta. Mitä aiot pukea päällesi? Ajattelen jotain rentoa, mutta tyylikästä. Onko ehdotuksia? Kiva pusero farkuilla ja koroilla olisi täydellinen. Hieno idea. Menen sen kanssa. Kiitos vinkistä. Oppitunti 9. Vilkkaat markkinat. Hyvää huomenta. Tämä markkina on niin vilkas. Kyllä, täällä on aina kiire. Kuinka voin auttaa sinua tänään? Etsin tuoreita tuotteita. Onko sinulla suosituksia? Mansikat ovat kauden aikana ja aivan herkullisia. Nappaan muutaman. Entä vihannekset? Tomaatit ja kurkut ovat tuoreita paikallisilta tiloilta. Täydellinen. Otan myös muutaman niistä. Hyväksytkö korttimaksut? Kyllä, teemme. Kerro minulle,
jos tarvitset apua jonkin asian kantamisessa. Kiitos. Tämä markkina on loistava paikka tehdä ostoksia. Oppitunti 10. Aterian nauttiminen. Ruoka toimitetaan, ja sen jälkeen voit viedä sen pöytään, jossa voit nauttia ateriasi. Se on kätevää. Onko heillä erilaisia vaihtoehtoja? Kyllä, kaikkea salaateista runsaisiin pääruokiin. Mikä on lempiruokasi täällä? Grillattu lohi on hämmästyttävää. Se on aina kypsennetty täydellisyyteen. Minun täytyy kokeilla sitä. Onko ulkona istumapaikkoja? Kyllä, siellä on patio, josta on upeat näkymät puistoon. Kuulostaa ihanalta. Otetaan pöytä ulos. Täydellinen. Tästä tulee hieno ateria. Oppitunti 11. Älypuhelimen tallennus. Olen huolissani älypuhelimen tallennustilasta. Riittääkö se minun tarpeisiini? Se riippuu siitä, kuinka käytät sitä. Otatko paljon valokuvia tai lataatko monia sovelluksia? Otan paljon valokuvia, ja minulla on muutamia sovelluksia työhön ja viihteeseen. Siinä tapauksessa sinun kannattaa harkita mallia, jossa on enemmän tallennustilaa, tai käyttää pilvipalveluita. Se on hyvä idea. Kuinka paljon tallennustilaa mielestäsi riittää? Vähintään 128 GT, jos olet kova käyttäjä. Voit myös siirtää tiedostoja vapauttaaksesi tilaa. Tutkin asiaa. Onko sinulla suosituksia pilvitallennustilasta? Google Drive ja iCloud ovat molemmat luotettavia vaihtoehtoja. Ne ovat helppokäyttöisiä ja turvallisia. Kiitos neuvoista. Tarkistan ne ja varmistan, että minulla on tarpeeksi tilaa. Oppitunti 12. Kokemuksen hankkiminen. Aion hankkia käytännön kokemusta harjoittelujen ja verkostoitumistapahtumien kautta. Se on hieno idea. Käytännön kokemus on korvaamaton urasi rakentamisessa. Onko sinulla vinkkejä oikeiden mahdollisuuksien löytämiseen? Aloita tutkimalla alasi yrityksiä ja ottamalla yhteyttä ammattilaisiin LinkedInissä. Se on fiksua. Pitäisikö minun räätälöidä ansioluetteloni jokaista hakemusta varten? Täysin. Korosta taitoja ja kokemuksia, jotka vastaavat työnkuvaa. Pidän sen mielessä. Verkostoitumistapahtumat näyttävät kuitenkin pelottavilta. Ne voivat olla, mutta ne ovat loistava tapa luoda yhteyksiä. Ole vain oma itsesi ja kysy kysymyksiä. Kiitos kannustuksesta. Olen innoissani voidessani ottaa tämän askeleen eteenpäin. Oppitunti 13. Itsensä kehittäminen. Itsensä kehittäminen on matka, ja olen ylpeä siitä, kuinka pitkälle olen päässyt. No, tässä on lisää saavutuksia ja kasvua tulevaisuudessa. Tsemppiä sille. Mikä on viimeaikainen tavoite, jonka olet saavuttanut? Olen ollut johdonmukainen aamurutiinini kanssa, ja se on tehnyt suuren eron. Se on mahtavaa. Pienet muutokset voivat ajan mittaan johtaa suuriin tuloksiin. Täsmälleen. Mitä seuraavaksi itsekehityslistallasi on? Haluan parantaa julkisen puheen taitojani. Se on asia, jonka kanssa olen aina kamppaillut. Se on hieno tavoite. Harjoittelu ja palaute ovat tärkeitä. Sinulla on tämä. Kiitos tuesta.
Jatkakaamme toistemme työntämistä kasvamaan. Oppitunti 14. Brittiläisen Kolumbian yliopistot. Provinssissa, johon he kuuluvat brittiläisessä Kolumbiassa, on 4 julkisesti rahoitettua yliopistoa. Se on mielenkiintoista. Tiedätkö, mitkä ovat suosituimpia? Brittiläisen Kolumbian yliopisto ja Simon Fraser University ovat tunnettuja. Mistä ohjelmista ne ovat kuuluisia? UBC on vahva tutkimuksessa ja tieteessä, kun taas SFU tunnetaan liiketoiminnastaan ja tekniikasta. Se on hyvä tietää. Onko olemassa pienempiä yliopistoja, joita kannattaa harkita? Kyllä, Victorian yliopisto ja Thompson Rivers University ovat myös hyviä vaihtoehtoja. On hämmästyttävää, kuinka paljon vaihtoehtoja on. Koulutus on niin saatavilla täällä. Täysin. Se on hyvä paikka korkeakoulututkinnon suorittamiseen. Oppitunti 15. Vaikeiden asiakkaiden kanssa toimiminen. Oletko koskaan ollut vaikean asiakkaan kanssa tekemisissä? Kyllä, se voi olla haastavaa, mutta siinä on pysyä rauhallisena ja löytää ratkaisuja. Mikä on sinun lähestymistapasi, kun asiat ovat jännittyneitä? Kuuntelen tarkasti heidän huolenaiheitaan ja yritän käsitellä niitä ammattimaisesti. Se on fiksua. Oletko koskaan mukana esimiehessä tai tiimin jäsenessä? Jos se ei kuulu minun soveltamisalani, teen sitä, mutta yritän aina ratkaista sen ensin. Se on vaikea tasapaino, mutta kuulostaa siltä, että hallitset sen hyvin. Se kaikki on osa työtä. Jokainen haaste on oppimismahdollisuus. Kiitos neuvoista. Pidän sen mielessä tulevia tilanteita varten. Oppitunti 16. Vauvanvaatteiden järjestäminen. Minun täytyy järjestää vauvan vaatteet ja varastoida vaipat. Se on suuri tehtävä. Onko sinulla järjestelmä järjestelyyn? Ajattelen lajitella koon ja vuodenajan mukaan. Onko vinkkejä? Käytä merkittyjä roska-astioita tai laatikoita pitääksesi kaiken järjestyksessä ja helposti löydettävänä. Se on hieno idea. Entä vaipat? Kuinka monta minun pitäisi varastoida? Se riippuu siitä, kuinka usein peset pyykkiä, mutta viikon varasto on hyvä alku. Teen listan ja tarkistan, mitä tarvitsen. Kiitos avusta. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset apua asioiden määrittämisessä. Arvostan sitä. Se tulee olemaan paljon helpompaa suunnitelman kanssa. Oppitunti 17. Muinaisten raunioiden tutkiminen. Haluaisin tutustua muinaisiin raunioihin ja oppia niiden historiasta. Se on hieno idea. Aloitetaan matkan suunnittelu, jotta se toteutuu. Onko sinulla jokin kohde mielessä? Kreikka tai Peru olisivat uskomattomia. Molemmilla on uskomattomia historiallisia kohteita. Olen aina halunnut nähdä Machu Picchun. Se on unelmakohde. Sama täällä. Selvitetään paras aika vierailla ja aloitetaan säästäminen. Tästä tulee unohtumaton seikkailu. Täysin. Historia ja matkailu, mikä voisi olla parempaa. Tehdään siitä prioriteetti. En malta odottaa, että pääsen tutkimaan kanssasi. Oppitunti 18. Väsyttävä päivä. Vietin koko päivän kävelemässä, ja päivän päätteeksi olin hyvin väsynyt.
Se kuulostaa uuvuttavalta. Nautitko ainakin nähtävyyksistä? Tein. Kaupunki on kaunis, mutta jalkani maksavat nyt hinnan. Sinun pitäisi levätä ja ehkä liottaa jalkasi lämpimässä vedessä. Se on hyvä idea. Onko sinulla muita vinkkejä palautumiseen pitkän päivän jälkeen? Venyttely ja nesteytyksen pysyminen auttavat paljon. Ja älä unohda nostaa jalkojasi. Yritän sitä. Kiitos neuvoista. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset jotain muuta. Arvostan sitä. Huomenna on varmasti rentouttava päivä. Oppitunti 19. Henkilökohtainen kasvu. Uusien haasteiden ottaminen voi olla vaikeaa, mutta se auttaa myös meitä kasvamaan yksilöinä. Täysin. Se työntää meidät pois mukavuusalueeltamme ja rakentaa joustavuutta. Onko sinulla esimerkkejä siitä, kuinka olet kasvanut haasteesta? Julkinen puhuminen pelotti minua aiemmin, mutta nyt todella nautin siitä. Se on inspiroivaa. On hämmästyttävää, kuinka paljon voimme saavuttaa, kun työnnämme itseämme. Täsmälleen. Mikä on haaste, jonka parissa työskentelet tällä hetkellä? Opin uutta kieltä. Se on vaikeaa, mutta edistyn. Se on upeaa. Jatka, niin näet tulokset. Kiitos kannustuksesta. Jatketaan kasvua yhdessä. Oppitunti 20. Postin löytäminen. Se on vain 2 korttelin päässä. Posti on vasemmalla puolellasi. Kiitos. Tiedätkö, tarjoavatko he pakkauspalveluita? Kyllä he tekevät. Heillä on laatikot, teippi ja kaikki mitä tarvitset. Se on kätevää. Mitkä ovat heidän tuntinsa? Ne ovat avoinna arkisin kello 18 asti ja lauantaisin kello 14 asti. Täydellinen. Lähden nyt. Onko lähellä pysäköintiä? Rakennuksen takana on pieni tontti, mutta se täyttyy nopeasti. Pidän sen mielessä. Kiitos ohjeista. Ei hätää. Kerro minulle, jos tarvitset apua jossain muussa. Oppitunti 20. Rento asu. Käytän yleensä farkkushortseja ja tavallista teepaitaa, kun ulkona on kuuma. Se on klassinen kesälook. Varustatko vai pidätkö sen yksinkertaisena? Pidän sen yksinkertaisena tennareilla ja ehkä lippalla, jos on aurinkoista. Mukavuus on avainasemassa, varsinkin helteellä. Onko sinulla suosikkimerkki teepaidoissa? Pidän perusmerkeistä, jotka ovat edullisia ja kestäviä. Entä sinä? Pidän enemmän kevyistä, hyvin hengittävistä kankaista, kuten puuvillasta tai pellavasta. Se on fiksua. Minunkin pitäisi kokeilla noita materiaaleja. Käydään joskus ostoksilla. Meiltä löytyy hienoja kesäteoksia. Kuulostaa suunnitelmalta. Olen aina valmis tekemään hyvää. Oppitunti 22. Luovuuden edistäminen. Se myös edistää luovuutta ja kannustaa eri näkökulmiin. Se on erittäin tärkeää, varsinkin ryhmässä. Täsmälleen. Kun kaikki voivat vapaasti jakaa ideoita, tulokset ovat hämmästyttäviä. Onko sinulla tekniikoita luovuuden edistämiseen ryhmässä?
Aivoriihit ja avoimet keskustelut toimivat hyvin. Mikään idea ei ole liian pieni. Rakastan tätä lähestymistapaa. Se luo turvallisen tilan innovaatioille. Entä sinä? Miten kannustat luovuuteen työssäsi? Yritän näyttää esimerkkiä ja pysyä avoimena uusille ideoille, vaikka ne tuntuvatkin epätavanomaisilta. Se on inspiroivaa. Jatkakaamme luovuuden edistämistä kaikessa, mitä teemme. Oppitunti 23. Laatumäärä ylittää. Totta. Vaikuttajakumppanuuksissa laatu ylimäärän. Täysin. On parempi työskennellä muutaman kanssa, jotka ovat samassa asemassa brändisi kanssa, kuin monien kanssa, jotka eivät ole samaa mieltä. Ovatko mikrovaikuttajat mielestäsi tehokkaampia kuin suuret nimet? Joskus kyllä. Heillä on usein sitoutuneempia ja uskollisempia seuraajia. Tuossa on järkeä. Aitous on avainasemassa markkinoinnissa nykyään. Täsmälleen. Ihmiset voivat kertoa, milloin kumppanuus tuntuu pakotetulta. Keskitytään rakentamaan mielekästä yhteistyötä, joka resonoi yleisömme kanssa. Sovittu. Se on älykkäämpi pitkän aikavälin strategia. Kiitos oivalluksesta. Pidän sen mielessä tulevissa kampanjoissa. Oppitunti 24. Iltarutiinit. Onko sinulla iltarutiineja, jotka auttavat sinua rentoutumaan? Täysin. Muistan katkaista yhteyden näytöistä ja lukea kirjaa tai meditoida. Se kuulostaa rentouttavalta. Kuinka kauan käytät rutiineissasi? Noin tunti. Se auttaa minua siirtymään työtilasta rentoutumiseen. Minun pitäisi kokeilla sitä. Yleensä rullaan puhelinta nukkumaan menoon asti. Se on yleinen tapa, mutta sen rikkominen voi vaikuttaa paljon. Mitä muuta teet valmistautuaksesi hyviin yöuniin? Juon yrttiteetä ja pidän huoneeni viileänä ja pimeinä. Kokeilen niitä. Kiitos vinkkeistä. Oppitunti 25. Unelmien muuttaminen todeksi. Voimme muuttaa nämä unelmat todeksi yhdessä. Se olisi uskomatonta. Mennään eteenpäin ja tuetaan toisiamme. Mikä on ensimmäinen askel, joka meidän pitäisi ottaa? Selkeiden tavoitteiden asettaminen ja aikajanan luominen olisi hyvä alku. Pidän siitä. Jaetaan se hallittaviin vaiheisiin. Täsmälleen. Pienet voitot pitävät meidät motivoituina matkan varrella. Tästä tulee jännittävä matka. Olen iloinen, että teemme sen yhdessä. Minä myös. Tehdään siitä ja juhlitaan jokaista virstanpylvästä. Sovittu. Tässä on tarkoitus muuttaa unelmamme todeksi. Oppitunti 26. Välipala-ideoita. Se on hienoa. Millaisia välipaloja aiot hankkia? Nojaan terveellisiin vaihtoehtoihin, kuten pähkinöihin, hedelmiin ja ehkä tummaan suklaaseen. Se kuulostaa täydelliseltä. Onko sinulla suosikkibrändiä välipaloille? Pidän brändeistä, jotka käyttävät luonnollisia ainesosia ja minimaalista käsittelyä. Sama täällä. Otan granolapatukoita ja ehkä myös popcornia. Popcorn on loistava valinta. Se on kevyttä ja tyydyttävää.
Pitäisikö meidän valita sekoitus makeaa ja suolaista? Ehdottomasti. Monipuolisuus on avain välipalassa. Tehdään lista ja poimitaan kaikki mitä tarvitsemme. Oppitunti 27. Kansallinen itsemääräämisoikeus. On hyväksyttävää pitää kansallisen suvereniteetin uhrausta tai yhdistämistä kaikkien kansojen asteittaisena oletuksena. Se on monimutkainen ajatus. Luuletko sen olevan mahdollista nykymaailmassa? Se vaatisi paljon luottamusta ja yhteistyötä, mutta se on mielenkiintoinen käsite. Totta. Globaalit haasteet, kuten ilmastonmuutos, saattavat saada kansat työskentelemään enemmän yhdessä. Täsmälleen. Yhteiset tavoitteet voivat johtaa jaettuun suvereniteettiin joillakin alueilla. Se on suuri muutos, mutta historia osoittaa, että muutos on mahdollista ajan myötä. Toivotaan tulevaisuutta, jossa yhteistyö ylittää kilpailun. Sovittu. Se on visio, johon kannattaa pyrkiä. Kiitos asiallisesta keskustelusta. Se on antanut minulle paljon ajateltavaa. Oppitunti 28. Matkan suunnittelu. Se on oikein. Milloin aiot lähteä matkallesi? Olen joustava päivämäärien kanssa. Ehkä kuukauden tai 2 kuluttua työstä riippuen. Se on hyvä aika matkustaa. Sää saa olla kiva. Onko sinulla suosituksia vierailukohteista? Jos pidät luonnosta, vuoret ovat upeita tähän aikaan vuodesta. Se kuulostaa täydelliseltä. Alan tutkia majoitusta ja toimintaa. Kerro minulle, jos tarvitset apua suunnittelussa. Jaan mielelläni vinkkejä. Kiitos. Pidän sinut ajan tasalla, kun viimeistelen yksityiskohdat. En malta odottaa kuulevani kaiken seikkailustasi. Oppitunti 29. Radioformaatit. Joillakin radioasemilla on puhemuoto, johon kuuntelijat voivat soittaa ja kertoa mielipiteensä. Se on loistava tapa saada yleisö mukaan ja luoda yhteisöllisyyden tunnetta. Pidätkö enemmän talkradiosta vai musiikkiasemista? Se riippuu mielialastani. Talkradio sopii erinomaisesti oppimiseen, mutta musiikki sopii täydellisesti rentoutumiseen. Totta. Pidän siitä, kuinka talkradio kattaa laajan valikoiman aiheita uutisista viihteeseen. Se on hyvä tapa pysyä ajan tasalla ja kuulla erilaisia näkökulmia. Katsotaanpa joskus keskusteluohjelmaa. Se voi olla mielenkiintoista. Kuulostaa hyvältä. Olen aina valmis kokeilemaan jotain uutta. Minä myös. Tehdään siitä treffit. Oppitunti 30. Maan raivaus. Heidän maansa miehitti alueen, mutta maa täytyy puhdistaa puista ja kannoista ennen kuin sitä voitiin käyttää. Sen on täytynyt olla kovaa työtä. Tiedätkö kuinka he tekivät sen? He todennäköisesti käyttivät kirveitä, sahoja ja jopa eläimiä auttamaan raskaiden nostoissa. On hämmästyttävää, kuinka paljon vaivaa käytettiin maan valmisteluun viljelyä tai rakentamista varten. Totta. Se on muistutus siitä, kuinka paljon pidämme nykyaikaisia työkaluja itsestäänselvyytenä. Luuletko, että he kohtasivat haasteita prosessin aikana? Ehdottomasti. Sää, villieläimet ja pelkkä fyysinen työ olisivat olleet kovia. On innostavaa ajatella heidän päättäväisyyttään ja joustavuuttaan. Arvostetaan nykypäivän käytössämme olevan maan historiaa ja työtä.
Oppitunti 31. Urheilukiista. Oletko kuullut kanadalaisen urheilulaitoksen kiistasta? Kyllä, siitä on uutisoitu kaikkialla. Mukana on useita hallituksen jäseniä ja urheilubyrokratia. On hämmästyttävää, kuinka paljon tämä vaikuttaa urheiluyhteisöön. Täysin. Se herättää tärkeitä kysymyksiä avoimuudesta ja vastuullisuudesta. Toivon, että tämä johtaa myönteisiin muutoksiin urheilujärjestöjen johtamisessa. Minä myös. Se on mahdollisuus käsitellä asioita, jotka ovat olleet liian kauan huomiotta. Se on myös muistutus siitä, kuinka suuri vaikutus urheilulla on yhteiskuntaan. Totta. Urheilu voi tuoda ihmisiä yhteen, mutta se heijastaa myös laajempia yhteiskunnallisia haasteita. Toivotaan, että tämä tilanne johtaa merkitykselliseen edistymiseen. Oppitunti 32. Kioton seikkailut. Kävin myös Kiotossa ja vierailin kauniissa temppeleissä ja puutarhoissa. Se oli henkeä salpaava. Kioto on maaginen. Mikä temppeli oli suosikkisi? Rakastin kinkakujia, kultaista paviljonkia. Heijastus vedessä oli hämmästyttävä. Se on klassikko. Saitko mahdollisuuden vierailla Arashi-yöman bambumetsässä? Kyllä oli niin rauhallista. Käveleminen kohoavan bambun läpi tuntui kuin astuisi toiseen maailmaan. Kiotossa on ainutlaatuinen sekoitus historiaa ja luontoa. Se on yksi suosikkipaikoistani. Minun myös. Nautin myös teeseremonioista ja perinteisen matchan kokeilemisesta. Nämä kokemukset todella vangitsevat japanilaisen kulttuurin olemuksen. En malta odottaa, että pääsen takaisin ja tutkimaan vielä enemmän. Oppitunti 33. Luova rentoutuminen. Maalauksesta on tullut minulle loistava tapa rentoutua ja ilmaista itseäni. Vau, se on vaikuttavaa. Kauanko olet maalannut? Aloitin noin vuosi sitten, ja se on ollut niin palkitseva harrastus. Se on hämmästyttävää. Työskenteletkö mieluummin öljyjen, vesivärien tai akryylien kanssa? Olen viime aikoina kokeillut akryylivärejä. Ne ovat niin monipuolisia ja kuivuvat nopeasti. Akryylit sopivat niin aloittelijoille kuin ammattilaisillekin. Oletko kokeillut tiettyjä tyylejä? Olen tutkinut abstraktia taidetta. On vapauttavaa antaa mielikuvitukseni ohjata sivellintä. Abstrakti taide on niin tehokas tapa välittää tunteita. Jatka tutkimista ja nauttimista. Kiitos. Siitä on tullut erityinen osa elämääni. Oppitunti 34. Inspiraatiolähteet. Mistä yleensä löydät inspiraatiota projekteihin? Haen inspiraatiota luonnosta ja taiteesta. Se on hieno lähestymistapa. Luonto on niin virkistävää. Kyllä, se herättää luovuutta odottamattomilla tavoilla. Etsin ideoita usein myös netistä. Internet on täynnä resursseja. Mikä on suosikkialustasi inspiraation saamiseksi? Rakastan Instagramia visuaalisista ideoista. Minun pitäisi tutkia sitä enemmän.